Tänään tehdään porkkanalaatikkoa. Meillä on tuossa 8 desilitraa vettä kiehumassa. Tehdään siihen riisipuuro. Lisätään 3 desilitraa puuroriisiä. Näin. Nyt keitetään niin kauan, että vesi imeytyy riisiin ja lisätään maito. Vesi kerkesi imeytyä tuossa riisiin ja sinne on lisätty nyt 1 litra maitoa. Nyt annetaan hiljaa porista riisipuuron ja annetaan sen valmistua. Sitten kun alkaa kiehumaan, niin joku 50 minuuttia voi laskea, että se tarvii kiehua. Riisipuuro on oikeastaan jo valmista, niin näkyy. On siinä 50 minuuttia suurin piirtein kiehunut, ehkä noin tunnin. Porkkanat on juuri laitettu kiehumaan. Niitä on kilo kuorittuja porkkanoita. Ne on siellä vedessä kiehumassa. Vielä menee puoli tuntia siihen, että saa ne muusata. Sitten voi aloittaa kunnolla tämän porkkanalaatikon teon ja laittaa ne uuniin. No niin, porkkanat on nyt keitelty ja nyt sitten tämmöisellä perunapuntalla muusataan ne muusiksi. Jätetään vähän rouheiseksi, mun mielestä se on kiva silleen. Yritetään ainakin, jos se onnistuisi. Tällä lailla muusataan kaikki porkkanat ja sitten sekoitellaan riisin ja muiden aineiden kanssa. Nyt meillä on siinä kilo porkkanaa muusattuna ja 100 grammaa voita on laitettu siihen. Sitten laitetaan suolaa vielä sekaan ja maistetaan, että minkälaista tulee ja tarviiko vielä lisää voita. Ja näillä mennään nyt. Nyt me on lisätty sinne voi, suurin piirtein 100 grammaa voita. Suolaa laitettu maun mukaan. Maistettu, että se maistuu todella hyvältä. Niin kuin vain porkkana voi ja pikkusen suolaa voi maistua. Ja nyt meillä on tässä tämmönen 1,5 ruokasulkkaa fariinisokeria. Voi käyttää siirappiakin. Niin laitetaan se sinne kanssa sekaan ja sekoitellaan sinne. Sekoiteltaan myös tuo riisipuuro sinne. Nyt siihen on lisätty 4 desilitraa riisipuuroa ja sitten se fariinisokeri. Niin kuin sanoin, siirappiakin voi käyttää, niin se on tuon näköistä. Mun mielestä tuossa on aika hyvä koostumus, niin tehdään tästä nyt se porkkanalaatikko. Laitetaan voideltuihin porkkanalaatikkovuokiin. Minä hommasin ne laatikot silleen kaupasta, että ostin valmiita porkkanalaatikoita ja maksalaatikoita. Sitten pestin vuot ja silleen saa helposti niitä vuokia. Voi tehdä vuokin, vaikka ei niitä kaupasta ostaisikaan erityisesti tätä varten. Nyt vaan vuokiin porkkanat ja sitten uuniin. Nyt on porkkanalaatikot valmiit. Tuli tällaista 2 isoa vuokaa. Ne voi aivan hyvin jättää voitelematta, että siitä ei ole mitään hyötyä, käytännön hyötyä. Nyt vaan sitten 200 asteeseen uuniin tunniksi paistumaan. Keksin tuossa, että niihin voi tehdä lusikalla tuommoiset kuviot päälle, niin näyttää paremmalta sitten laatikko, kun se on valmis. Nyt vaan sitten laatikot uuniin.